Kiitos Jeesus. Amoshaide toorelle santeka teedelle seide Jeesus. Isä, kiitos tästä ihanasta Pyhän Hengen läsnäolosta. Kiitos tästä murtavasta ilmapiiristä. Isä, kiitos siitä, mitä sinä teet. Isä, mitä sinä teet? Me emme inhimillisinä ihmisinä tee yhtään mitään, mutta sinä voit. Sinä voit meidän kauttamme vaikuttaa ja tehdä niitä tekoja, mitä Herra sinä haluat meidän tekevän. Isä, kiitos siitä, että sinun läsnäolosi saa virrata tässä hetkessä. Sinun voimasi ja sinun valtasi. Abodelelelelelele sendekamohaadelle saide Jeesus. Kiitos Pyhä Henki siitä kaikesta, mitä sinä tulet tänään tekemään, miten sinä tulet tänään vaikuttamaan meissä ja meidän kauttamme. Isä Jeesuksen nimessä, aamen. Kiitos Jeesus. Ai että, ihana Pyhän Hengen läsnäolo tosi vahvasti täällä meidän keskellä. Ja mä oon niin iloinen, että te olette tullut palvelemaan ja tukemaan meitä tänne näin. Ja ihanaa, että te kaikki muut olette myös täällä paikalla ja me saadaan olla Jumalan läsnäolossa. Me ollaan Paulan kanssa oltu näköjään kärsimyksen äärellä, tai ainakin Jumala on vaikuttanut niin meidän kauttamme, että molemmat ollaan oltu samojen teemojen keskellä. Mä puhuin teille joku aika sitten Porto Raahabista, naisesta, joka mainittiin Uudessa testamentissa uskon esikuvana. Ja tämä Raahabin perhe pelastui Jerikon kaupungin tuhosta. Ja on tosi erikoista, että tänä aamuna mun ystävä laittoi mulle semmoisen ylistyslaulun, jossa on video tehty tekoälyllä siitä, miten Jerikon muurit murtuivat ja sortuivat. Ja kun mä ajoin tänne, niin tosi vahvasti tuli Pyhä Henki lähelle ja tuli sellainen tunne, että tänään murtuu muureja. Kiitos Jeesus. Eli Raahabin perhe tosiaan pelastui tuolta Jerikon kaupungin tuhosta ja Jumala varjeli heidät Raahabin sydämen uskon, uskollisuuden ja rohkeuden myötä. Ja hän uskalsi toimia luottamuksen varassa. Ja tänään me mennään tuon Raahabin pojan ja hänen vaimonsa elämän vaiheita katsomaan. Mutta ennen sitä niin luetaan yksi jae Raamatusta tähän alkuun. Kirje hebrealaisille 12 ja 15. Pitäkää huoli siitä, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, eikä mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriöitä, ja monet sen vuoksi saastu. Isä, kiitos siitä, että sinä siunaat sinun sanasi, autat minua omalla paikallani ja auta meitä jokaista vastaanottamaan sitä sanaa, jota sinä haluat meille itse kullekin antaa. Isä Jeesuksen nimessä, aamen. Raamatussa on monenlaisia kertomuksia ihmisten elämien kohtaloista, niin yksilöiden kuin perheiden ja kansojen kohtaloista. Koettelemusten keskellä ja niitä läpikäyneisiin ihmisiin liittyy sellaisia tietynlaisia piirteitä, ajatellen esimerkiksi hengellisyyttä ja sitä, että minkälaisia luonteen ominaisuuksia näillä ihmisillä oli. Heidän kohdallaan kärsimys oli osa prosessia ja valmistautumista, ja he eivät jääneet ikään kuin siihen ajatukseen, että Jumala olisi heidät hyljännyt. Ja yhdistäviä tekijöitä on nähtävillä, kuten esimerkiksi luottamus Jumalaan ja vahva usko. Samoin voidaan löytää tällaista ahkeruutta, kärsivällisyyttä ja sinnikkyyttä, ja suomalaisina me voitaisiin sanoa, että oli sellaista sisua. Se on sellainen sana, että sitä ei voi monelle kielellekään kääntää, vaan se joutuu niin kuin selittämällä selittämään, että mitä tarkoittaa sisu.
Eli tämmöinen periksi antamattomuus oli semmoinen yhdistävä tekijä sillä tavalla, että ne haasteet ja koettelemukset, jotka kohtas näitä ihmisiä Raamatun teksteissä, niin se ei saanut ne koettelemukset heitä luovuttamaan. Lisäksi nämä henkilöt osoitti nöyryyttä Jumalan edessä sekä tottelevaisuutta. He eivät kostaneet, eivätkä he ottaneet oikeutta omiin käsiin, vaan he nimenomaan luottivat Jumalan apuun niissä tilanteissa, joiden keskellä he olivat ja elivät. He turvautuivat kaikessa Jumalan huolenpitoon ja lohdutukseen. Epätoivonkin keskellä he kääntyivät Jumalan puoleen, koska he tiesivät, keneltä apu tulee, keneltä tulee se voima kestää niitä koettelemuksia. Anteeksi antaminen ja katkeruuden välttäminen sen anteeksiantamuksen myötä oli semmoisia merkittäviä tekijöitä myöskin. He uskoivat siihen, että ne tapahtuneet koettelemukset ja kärsimykset olivat Jumalan tapaa muokata heitä ja heidän elämäntilanteita. Ja Raamatun mukaan he kokivat kärsimyksen koettelemuksena, joka toi siunauksen myöhemmin heidän elämäänsä. Me saatetaan joskus unohtaa se, että mekin ollaan ikään kuin Jumalan työpöydällä. Me ollaan savea, jota Jumala haluaa muokata. Mutta kysymys on siitä, että suostummeko me siihen muokkaukseen vai ryhdymmekö me kapinoimaan Jumalaa vastaan. Halutaanko me nähdä ne elämän haasteet meitä kasvattavina prosesseina vai uhriudummeko? Vaivummeko me murheeseen, ehkä vihaan, pelkoon tai katkeruuteen? Raamatussa on yksi hyvin lyhyt kirja, mutta se on erittäin puhutteleva ja voimallinen. Kyseessä on Ruutin kirja, josta katsotaan Ruutin elämän tarinan myötä jotain uskollisuudesta ja johdatuksesta vaikeana aikana. Eli otetaan Ruutin kirja sieltä heti ensimmäinen luku ja ensimmäiset 5 jaetta. Siihen aikaan, kun tuomarit hallitsivat Israelia, tuli maahan nälänhätä. Silloin eräs mies Juudean Betlehemistä lähti sieltä asuakseen muukalaisena Moabin maassa vaimonsa ja 2 poikansa kanssa. Miehen nimi oli Elimelek ja hänen vaimonsa nimi oli Noomi. Ja 2 poikiensa nimet olivat Mahlon ja Kiljon. Ja he olivat efratilaisia Juudan Betlehemistä. He tulivat Moabin maahan ja jäivät sinne. Sitten Noomin mies Elimelek kuoli ja nainen jäi yksin 2 poikansa kanssa. Pojat ottivat itselleen moabilaiset vaimot. Toisen nimi oli Orpa ja toisen nimi oli Ruut. Kun he olivat asuneet siellä noin 10 vuotta, kuolivat myös molemmat pojat, Mahlon ja Kiljon. Ja Noomi jäi yksin jäljelle miehensä ja 2 poikansa kuoltua. Eli Israeliin tuli nälänhätä, myös Juudean Betlehemiin. Tämä on mielenkiintoista, koska Juuda eli Jehuda tarkoittaa ylistystä. Ja Betlehem taas tarkoittaa leivän taloa, jossa Jeesus tulisi myöhemmin syntymään. Mutta niin vain sinne tuli nälänhätä nimestä huolimatta. Eli ylistyksen ja leivän talo oli tuo paikka, tälleen käännettynä. Mutta todellakin sinne tuli nälänhätä. Ja niin tämä
Elimelek päätti viedä hänen vaimonsa ja Noomin ja sitten nämä poikansa sinne Moabin maahan. Ja moabilaiset olivat Israelin sukulaiskansa ja he asuivat Kuolleenmeren itäpuolella sellaisella hedelmällisellä ylänköalueella, eli nykyisessä Jordaniassa. Ja Raamatun mukaan nämä moabilaiset olivat polveutuneet Lootista. Suru ei kysy lupaa, kun suru tulee taloon. Ja näin kävi myös Noomille. Hän jäi ensin leskeksi ja sen jälkeen hän menetti molemmat poikansa. Ja voisi ajatella, että se oli suuri virhe, että Elimelek vei perheensä tuonne Moabin maahan. Mutta myöhemmin me voidaan nähdä se, että kaiken tämän tragedian keskellä syntyi jotakin uutta. Ja Jumalan siunaus oli suuresta surusta huolimatta läsnä. Noomi sanoi näille poikiensa leskille, että hän haluaa palata takaisin omaan kotimaahansa ja pyysi näitä naisia, että he voisivat palata sitten omiin koteihinsa. Ja nämä miniät alkoivat itkemään, koska heistä oli tullut läheisiä ja he rakastivat Noomia. Ja he yrittivät sanoa Noomille, että he haluavat jäädä hänen seuraansa, mutta Noomi oli kuitenkin sitä mieltä, että elämän olosuhteet on sellaiset, että näiden olisi parasta palata omiin koteihinsa ja omien perheidensä luo takaisin. Orpa päätti palata. Mutta Ruut oli sitkeä. Ruutin kirja 1. luku 15 ja 16 sanoo näin. Noomi sanoi Ruutille, katso, kälysi palaa takaisin oman kansansa ja Jumalansa luo. Palaa sinäkin kälysi kanssa. Mutta Ruut vastasi, älä vaadi minua jättämään sinua ja lähtemään pois luotasi, sillä minne sinä menet, sinne minäkin menen. Ja missä sinä yövyt, siellä yövyn minäkin. Sinun kansasi on minun kansani ja sinun Jumalasi on minun Jumalani. Tästä kohdasta me voidaan nähdä se, että Ruut oli löytänyt elämäänsä ja sydämeensä israelilaisten Jumalan. Ja hänen sydämensä kuului elävälle Jumalalle, jota Noomin perhe myös palveli. Hän halusi olla kuuliainen Jumalalle, eikä jättää Noomia yksin lähtemään. Nämä moabilaiset palvelivat pääjumalanaan Kemosta. Ja tälle Kemokselle annettiin myös ihmisuhreja. Ja Ruut ei halunnut palata takaisin tuon oman kansansa pariin siinä tilanteessa. Ja niin he palasivat yhdessä Noomin kanssa sinne Betlehemiin, josta Noomi oli perheineen lähtenyt. Ja tuo Ruutin uskollisuus Jumalaa kohtaan tuli myöhemmin koitumaan suureksi siunaukseksi hänen sekä myös Noomin elämään. Ja kun nämä naiset meni sinne Betlehemiin, niin kaupungissa alkoi sellainen kohina, että onko tämä Noomi, joka on palannut takaisin. Ja ihmiset kyselivät toisiltaan, että mitä ihmettä, että onko Noomi palannut takaisin ja kenen kanssa hän on tullut. Ja kyllähän te tiedätte, että jos Luumäeltä joku lähtee tuosta Taavetin kirkonkylältä muuttaa vaikka Helsinkiin ja palaa takaisin, niin kyllä sitä heti alkaa ihmiset puhumaan, että onko se palannut takaisin, onko se tullut takaisin tänne. Ruutin kirja 1:20 sanoo näin. Hän vastasi heille, älkää kutsuko minua Noomiksi, kutsukaa minua Maaraksi, sillä kaikki valtias on antanut minulle hyvin paljon katkeraa murhetta. Nimi Noomi
tarkoittaa minun iloni. Ja koska hän koki itsensä niin murheelliseksi, niin Noomi kysyi, tai sanoi niille ihmisille, että kutsukaa minua Maaraksi. Jostain syystä Raamatussa, kun siellä alhaalla, ainakin mun Raamatussa on semmoinen viite, ja sitten siellä lukee sen, että tämä Maara tarkoittaa katkera. Mutta kun mä tutkin tätä asiaa, niin Maara tarkoittaa myös murheellinen. Ja mä uskon sen olevan Noomin suurin tunne siinä hetkessä niiden kovien menetysten jälkeen. Ja miksi mä ajattelen näin? Kysymys sinulle. Tunnetko jonkun katkeran ihmisen? Tuleeko sinun mieleesi nyt heti semmoinen ihminen, joka on katkera? Eikö niin, että sellaisen ihmisen seurassa ei viihdy kauhean hyvin? Paitsi jos sinä olet itse katkera ja te yhdessä keitätte sitä katkeruuden lientä ja oikein kiehutatte sitä omassa elämässä ja yhdessä tämän toisen kanssa. Ja mä en usko, että Ruut olisi lähtenyt katkeran Anopin matkaan vieraaseen maahan ja vieraan kansan keskelle. Koska katkerat ihmiset eivät ole mukavaa seuraa. Ja mä tiedän, että moni ei kykene elämään myöskään lähellä murheellista ja surullista ihmistä ja olemaan hänen rinnallaan, mutta siinä on silti iso ero, onko ihminen katkera vai onko hän murheellinen. Katkeruus ilmenee usein sellaisena syyttelynä, negatiivisuutena, ehkä jopa passiivis-aggressiivisena, sellaisena käytöksenä ja kateutena ja katkeruutena todellakin. Että se katkeruus eristää ihmisiä muista ihmisistä juuri sen takia, että ihmiset eivät halua mennä lähelle sellaista ihmistä, joka on täynnä myrkkyä. Murheellinen ihminen taas on surullinen. Toki suru tulee esiin hyvin yksilöllisesti ja myös sureva voi tuntea katkeruutta. Mutta se, että jos me tunnetaan katkeruutta, on ihan eri asia kuin olla katkera. Ja Jumala näkee sen meidän sydämemme. Ja Jumala kestää ne meidän tunteemme. Hän kestää sen, että jos me osoitamme esimerkiksi katkeruutta elämän olosuhteiden takia, että me kiukutellaan Jumalalle ja kyseenalaistetaan asioita. Mutta se on eri asia kuin katkeroituminen. Joka tapauksessa tämä puolison ja näiden poikien menetys oli kova koettelemus Noomin elämässä, mutta myös Ruut. Hän oli menettänyt oman puolisonsa. Kirje Efesolaisille 4:27 sanoo, älkää antako tilaa paholaiselle. Ja myöhemmin tuossa Efesolaiskirjeessä sitten luetellaan asioita, joita paholainen tuo ihmisen elämään, ja katkeruus oli yksi niistä. Eli ei anneta elämässämme tilaa sille katkeruudelle niin, että se pesiytyy meihin ja meistä tulisi katkeria ihmisiä. Me voidaan tuntea katkeruutta, kun me koetaan epäoikeudenmukaisuuden tunnetta, mutta sille ei pidä antaa tilaa, että se jäisi meihin. Ihan sama kuin vihan tunne. Se on joskus oikeutettua, että me vihastumme, mutta sille ei tule antaa tilaa meidän elämässä niin, että me kumpuamme ylitse sitä vihaa kaikkialla, missä me kuljemme. 1. Pietarin kirje 5, 8 ja 9 sanoo, että olkaa raittiita, valvokaa. Teidän vastustajanne paholainen kulkee ympäri kuin ärjyvä leijona etsien, kenet voisi niellä. Vastustakaa häntä uskossa lujina.
Tehän tiedätte, että samat kärsimykset täytyy veljennekin kestää maailmassa. Eli ollaan meidän mielivalppaana. Pidetään huoli siitä, että vihollinen ei saa saastuttaa meidän mieltämme ja meidän henkeämme. Negatiiviset tunteet, ne on myös Jumalan luomia meihin. Ne suojelee meitä silloin, kun meidän tunteet toimivat oikein. Mutta jos me annamme niille negatiivisille tunteille vallan, niin ne tuhoavat meidät, meidän elämämme, meidän mielemme ja meidän ihmissuhteemme. Eli on siis ihan okei, että me tunnemme myös negatiivisia tunteita. Mä tiedän, että joskus uskoville on tosi vaikeaa semmoinen, että niin kuin kokee syyllisyyttä siitä, että kokee vaikka vihan tunnetta tai jotain muuta, mutta ne on ihan luonnollisia tunteita inhimillisissä tilanteissa. Mutta kuten sanoin, niihin ei tule jäädä kiinni. Jos me koetaan loukkauksia, jos me koetaan pettymyksiä, niin on ihan inhimillistä, että me tunnetaan niihin niin sanotusti negatiivisesti. Että puhutaan positiivisista tunteita ja negatiivisista, mutta itse asiassa on vain tunteita ja ne tunteet kuuluvat meidän ihmisten elämään, mutta ne tunteet eivät saa ohjata meitä. Tehän tiedätte, että samat kärsimykset täytyy veljennekin kestää maailmassa, sanottiin äsken tuossa Raamatun paikassa. Ja tämä muistuttaa meitä siitä, että ihan samoja kärsimyksiä, minkä keskellä me taistelemme, niin kärsii muutkin ihmiset. Usein vakavan kriisin keskellä saattaa tuntua, että mä oon ainut ihminen maailmassa, jolle käy näin. Kenellekään ei ole ikinä tapahtunut tällaista. Mutta tässä me ikään kuin huomataan sitä, että samojen kärsimysten ja kiusausten keskellä me itse kukin meistä joudumme elämään. Sitten toinen kirje korinttilaisille 1:4 sanoo, että hän lohduttaa meitä kaikissa ahdistuksissamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itseämme lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka ovat kaikenlaisissa ahdistuksissa. Ja tässä nousee upeasti esiin se, että kaikissa ahdistuksissamme Jumala meitä lohduttaa, että me voisimme vertaisina tuoda lohdutusta muille, meidän sisarillemme ja meidän veljillemme, jotka elävät niitä tilanteita läpi, jotka me olemme ehkä jossain kohtaa itse eläneet. Ja miten hienosti tämä on vahvistettu. Me voidaan kulkea toinen toistemme tukena, kun me ymmärretään, missä elämän vaiheessa tämä ihminen elää juuri tällä hetkellä. Ja ennen kaikkea me tiedämme, mistä ja keneltä tulee apu. Noomi oli kokenut valtavia menetyksiä. Ja myös Ruut oli menettänyt puolisonsa. Heillä oli yhteistä surua kannettavana. Ja yhdessä Jumalan kanssa he kykenivät tukemaan toinen toisiaan siinä tilanteessa. Tuohon aikaan perheissä ja suvuissa kulki semmoinen ehkä meidän mielestä hyvinkin outo tapa. Naisilla oli suvussa niin sanottuja sukulunastajia, jotka lunasti omakseen lesken. Ja niin oli myös Noomilla Betlehemissä tällainen. Ja Ruut ei aluksi tiennyt siitä mitään että kuka tämä henkilö olisi. Hän oli eri kulttuurista, ehkä hän ei edes tiennyt tämmöisen sukulunastajan tapaa, jolla Israelissa toimittiin silloin. Mä en osaa sanoa, että oliko Moabin maassa tällaista toimintatapaa. Ja kun he olivat siellä paikan päällä, niin jostakin piti saada syötävää ja elantoa, niin Ruut lähti poimimaan pellolta tähkiä elonkorjaajien jäljissä.
Joku uskoo sattumaan, mutta minä ja uskon, että te kaikki muutkin uskotte johdatukseen myös oman elämän kohdalla ja tässä kohtaa. Niin Ruut meni tietämättään juuri oikean henkilön pellolle keräämään niitä tähkiä. Ja tämä tähkien kerääminen oli sellainen tapa, että heikossa asemassa olevat, kuten juuri lesket ja orvot ja köyhät ja muukalaiset, niin he saattoivat hankkia itselleen ruokaa ilman, että heidän tarvitsi kerjätä. Ja tämä tähkien kerääminen palveli nimenomaan köyhiä, mutta se myös varmisti sen, että arvokasta viljaa ei jäänyt peltoon mätänemään, vaan se kerättiin talteen ja se hyödynnettiin. Ja tämä tapa vähensi yhteisöjen sisällä sitä sellaista niin kuin sisäistä köyhyyttä, ja se toimi ikään kuin sellaisena varhaisena sosiaaliturvana siihen aikaan, koska nämä varsinaiset korjuumiehet, niin ne ihan tarkoituksella jätti sinne maahan niitä tähkiä kerättäväksi. Ja sitten saattoi olla ihan jopa sellainen tapa, että siihen pellon reunaan jätettiin semmoinen alue keräämättä, että siitä sai käydä hakemassa ne, jotka tarvitsivat. Niin silloin ei tarvinnut kerjätä ja mennä taloihin peltojen omistajille niin kuin pyytämään. Ihmisten ei tarvinnut alistua sellaiseen kerjäämiseen, vaan se oli ihan tietoista, että täältä sait mennä hakemaan, jos oli nälkä. Tämä tilanomistaja Boas huomasi, että nyt on tullut uusi poimija sinne hänen pelloilleen, ja hän selvitti sitten palvelijaltaan, että kuka tämä nainen on, joka hänen pelloille on tullut, ja niinpä palvelija osasi sitten kertoa Boakselle, että kenestä on kyse, ja mainitsi, että miten ahkera Ruut oli. Niinpä tämä Boas meni Ruutin luokse ja ohjeisti häntä pysymään hänen pelloillaan, koska nyt hän tiesi, että kenestä oli kysymys. Ja Ruutin kirja 2:10 ja 13 sanoo näin. Silloin Ruut heittäytyi kunnioitusta osoittaen kasvoilleen ja sanoi hänelle, miksi olet minulle suosiollinen ja osoitat minulle huomiota, vaikka minä olen muukalainen? Boas vastasi hänelle, minulle on kerrottu kaikki, mitä olet tehnyt anoppisi hyväksi, miehesi kuoltua, ja kuinka jätit isäsi, äitisi ja synnyinmaasi ja lähdit kansan luo, jota et ennen tuntenut. Herra hyvittäköön sinulle tekosi ja tulkoon sinulle täysi palkka Herralta, Israelin Jumalalta, jonka siipien alta olet tullut etsimään turvaa. Ruut sanoi, minä olen saanut osakseni suosiotasi. Herrani, sillä sinä olet lohduttanut minua ja puhutellut palvelijatartasi ystävällisesti, vaikka minä en ole yhdenkään palvelijasi arvoinen. Nämä jakeet kertovat todella paljon Ruutista. Ensinnäkin hän oli kunnioittava ja hän osoitti alamaisuutta. Hän oli rohkea ja uskollinen. Hän turvasi Jumalaan ja hän oli nöyrä ja lempeä sydämeltään. Niinpä Boas halusi pitää huolta hänestä sekä Noomista. Boas oli todella rikas mies ja hän oli fiksu. Hän ymmärsi, kuka Ruut oli, ja hän varmasti tiesi, että hän on oleva niin kuin sukulunastajana siinä asemassa. Ja kun hän huomasi Ruutin olemuksen, niin hän halusi auttaa Ruutia kaikessa.
Ja vasta kun tuo Ruut meni Noomin luon, niin hän sai kuulla, kenen pellolla hän oli työskennellyt. Ja Noomi kävi keskustelun Ruutin kanssa ja kertoi, että kuinka nyt tulisi toimia. Ja tarinan edetessä Boas haluaa toimia Ruutin sukulunastajana. Mutta hän on virallisessa järjestyksessä vasta toisena. Ja koska Boas oli myös selkeästi ja todennäköisesti ihastunut Ruutiin, ei pelkästään siihen hänen olemukseensa, vaan siihen kokonaisuuteen, jota hän oli, niin hän päätti toimia. Ja hän sai neuvoteltua tuon lunastusoikeuden itselleen. Se, joka oli jonossa ensimmäisenä, niin se luovutti tämän sukulunastajan tehtävän Boakselle. Ruutin kirja 4, 13 ja 17 sanoo. Boas otti Ruutin vaimokseen ja yhtyi häneen. Herra antoi Ruutin tulla raskaaksi ja hän synnytti pojan. Naiset sanoivat Noomille, siunattu olkoon Herra, joka tänä päivänä ei jättänyt sinua ilman sukulunastajaa. Hänen nimensä tulee kuuluisaksi Israelissa. Hän virvoittaa sinua ja huolehtii sinusta vanhuudessasi. Onhan hänet synnyttänyt miniäsi, joka rakastaa sinua ja joka on sinulle parempi kuin 7 poikaa. Niin Noomi otti lapsen syliinsä ja hänestä tuli sen hoitaja. Naapurien naiset antoivat lapselle nimen ja sanoivat, Noomille on syntynyt poika. Ja he kutsuivat poikaa nimeltä Obed ja hänestä tuli Daavidin isän, Iisain isä. Viimeinen virke kertoo, että Jumala kelpuutti pakanan, moabilaisen Ruutin, oman poikansa sukuluetteloon, jossa oli myös Portto Raahab, joka oli Boaksen äiti. Matteus 1 ja 5 sanoo, Salmonille Boas, jonka äiti oli Raahab. Boakselle syntyi Obed, jonka äiti oli Ruut. Obedille syntyi Iisai. Jeesus on meidän lunastajamme. Viikko sitten me vietettiin pääsiäistä, me muisteltiin Jeesuksen matkaa ristille ja kuinka hän mursi kuoleman ja vihollisen vallan. Kirje Efesolaisille 6, 12 ja 13 sanoo näin. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia, maailman valtiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus niin, että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaiken suorituttuanne pysyä pystyssä. Eli meidän tulee pukeutua Jumalan taisteluvarustukseen, jotta me voimme vastustaa meidän elämämme taisteluissa vihollisen hyökkäyksiä vastaan meidän mielemme ja meidän tunteidemme alueilla. Palataan tuohon kirjeeseen hebrealaisille 12 ja 15. Pitäkää huoli siitä, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, eikä mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriöitä, ja monet sen vuoksi saastu. Eli meidän tulee pitää huolta siitä, että katkeruus ei pääse kasvamaan, kukoistamaan ja saastuttamaan meitä, emmekä me saastuta muita sen myötä. Että me emme itse
jäisi osattomaksi Jumalan armosta ja mikä pahinta, että me toiminnallamme estäisimme armon muilta saastuttamalla heitä ja heidän mieliään sillä vihalla ja katkeruudella. Aamen. Isä, kiitos sinun elävästä sanastasi, josta me ollaan saatu ammentaa. Herra, kiitos siitä, että sinä autat meitä ymmärtämään ja näytä, jos meillä on jotakin sellaista meidän sydämissämme ja meidän mielessämme, joka sinne ei kuulu. Isä, Jeesuksen nimessä murra katkeruuden, vihan, kaunan, kaiken sellaisen, joka saattaa sitoa meidän mieliämme. Isä, kiitos siitä, että sinä vapautat meitä Jumalan lapsen vapauteen, niin että me saamme ylistää ja palvoa sinua vapaina, niin että mikään ei saa sitoa meidän mieltämme, meidän ajatuksiamme eikä meidän henkeämme, vaan me saadaan olla yhteydessä, Isä, sinuun. Kiitos Jeesus siitä, mitä sinä teit ristillä meidän edestämme. Kiitos siitä, että sinä kannoit meidän syntimme ja meidän sairautemme. Ja Herra, kiitos siitä, että me saadaan alistua sinun henkesi alle tässä hetkessä. Kiitos Herra siitä, mitä sinä tulet vielä tekemään, kun me yhdessä ryhdymme ylistämään ja palvomaan sinua. Isä Jeesuksen nimessä. Amen.